Euroviisujen innostamina mekin päädyttiin tekemään täällä tällainen Euroviisujen kannustusparta. Kerrohan Iia, miten tämmöinen tehdään? No, tämähän on hyvin yksinkertaista. Eli ensin otetaan maapuuteri, jolla hahmotellaan vähän raja, eli alue, tai se alue, mihin sitten partaväriä laitetaan. Eli ensin sitä pohjustetaan. Sillä pohjustetaan. Sen jälkeen otetaan joko voidemainen ruskea luomiväri tai sitten tavallinen ruskea luomiväri, jota ruvetaan sitten tämmöisellä esimerkiksi paplarilla sinne taputtelemaan. Voi käyttää myös hammasharjaa tai jotain karheaa sientä, mutta tämä toimii erittäin hyvin. Ei se ole ihan kuin tarrapapiljotti, eikö vaan? Tarrapapiljotti, joo. Ja jos käyttää puuterimaista luomiväriä, niin kannattaa vähän sekoittaa jotain ihan vaseliinia tai tämmöistä rasvasta väriä että se tarttuu paremmin se väri. Ja sitten tuossa kämmenselällä ihan taputella sitä näin ja sitten vaan pyöritellä vähän eri suuntiin ja kerrostaa sitä pikkuhiljaa. Noin. Ja sitten kun parta on valmis, niin mitäs muuta tähän luukkiin nyt sitten kuuluu? Luukkihan sitten viimeistellään huulipunalla ja sitten kunnon tekoripsillä, tummalla silmämeikillä ja kuokeilla hiuksilla. Se on siinä. Ei muuta kuin baanalle. Kyllä, kannattaa.